Tervetuloa mun kanavalle! No ei oo mun kanavalle. No saanko tää intro, jos sä haluat? En mä jaksa. Ok, moi kaikki ja tervetuloa takas mun kanavalle ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään jatketaan videosarjaa, arvostellaan katsojien autoja. Viime jakso oli ensimmäinen tätä sarjaa, niin meni vähän harjoitellessa. Tänään vedetään vähän nopeammalla tahdilla. Sen pitemmittä puheitta. Haluat mennä asiaan? Kyllä. Moro äijät, tässä mun Facelift M2 manuaali, jossa akrovoitsin titaniputkista. Robert! Kyllä, tiedän kyseisen auton, erittäin cleani. Siis vaikka onkin, hieno! Vaikka onkin BMW, mutta tykkään. Kyllä on cleanin näköinen. Oh. Hyvän näköinen. M2 on hyvän näköinen. Oh. Näytäisi takakuva. M2 puuttuu mun mielestä hyvän näköinen takadiffu. Juu, se puuttuu niistä usein. Niin mä en tiedä, mä en nyt tässä kuvassa selvitä, onko siellä laitettu jotain vai ei. Toi näyttää vakiolta. Mutta M2 on keulassa tosi hyvän näköisiä, mutta se takadiffu puuttuu aika monesti jotenkin. Mm. Niin se on takaa vähän tylsä. Okei. Okay. Edestä hyvän näköinen. Joo. Aggressiivisen. Aika huikea. Ja Akrapovitsin titaniputkissa voin kuvitella, että kuulostaa varmaan aika huikealta. Kuvitellaan, että on maksanutkin jonkin. Ja rekkarista silleen, että Jennifer Lopez 748. J-Lo. J-Lo. Alright. Aloitaks mä? Joo. M2, kahta eri M2 ajaneena. Hyvä auto niinku joo, mut ei jotenkin herättänyt tunteita niin paljon mussa silleen. Mut sekin, että tossa kun on noit Akrapovitsin titaniputket, niin se saattaa muuttaa sen fiiliksen taas ihan täysin. Mm. Mut mä tiedän, että jengi tykkää M2 tosi paljon. Se on niinku mitä, niinku se on petrolhead auto. This thing is an absolute masterpiece. Oh. Varsinkin manuaalia. Tosi monelle. Kyllä. Oliko tää manuaali? Oh, joo, tää on manuaali. Nice. Mut tää on hyvän näköinen. Ja nyt mä taas, viime jaksossa mä sanoin, että mä tykkään valkoisesta autosta, mut tässä mä kyllä tykkään. Okei, mä heitän 8/10. 8/10? Joo. Mä heitän 8.5/10. Oho, okei. Okay. Cleani. En oo itse ajanut ikinä M2. Mm. Mutta näitä näkee jonkun verran, kun liikennässä tosi paljon. Tosi paljon. Ja paljon viritysmahdollisuuksia. Kyllä. Täs Petteri. No. Täytyy kyllä eka antaa 8 kuitenkin vaan. Joo. Et, siis todella hieno. Hyvän näköinen. Miksi mä haluaisin kuulla tuon? Haluatte, niin voitte laittaa myös siihen ääninäytteitä, jos olette vaihtanut vaikka putkistoa. Ei se kuulossa samalta, mutta pieni ääninäyte. Seuraava kohta. Roast my ride. Mika. Nissan 200 SX 2.0 Turbo. Muutokset. Putkisto, isompi väliäänti, isommat suuttimet, softa, säättävä alusta ja vanteet. Joo. Onko noin JR-vanteet? Jalkuva vielä. Taitaa olla. Hyvässä kunnossa näyttää oleva. Oh. Tää on tosi paljonkohan rullattu. Ei varmaan ihan hirveästi. Tai sit vaan kesäsi aina. Niin. No sitä mä vähän veikkaan. Tästä mä tykkään. Joo. Tosi hyvän näköinen. Vaikka mä en tykkää, vaikka nää niistä tämmöset niinku 200 SX-et mulle yleensä ei oo niinku silleen, ei oo mun autoja. No tästä mä jotenkin tykkään. Tää on cleani, sen takia ehkä just. Jos mä saisin tuon auton mustana niin, että siinä on kultaiset vanteet, niin vitsi se olisi hyvän näköinen. Se olisi hyvän näköinen. Mä tykkään tästä S14, niin keulasta just, kun toi on tommonen. Se ei oo enää niin vanha-aikainen. Niin. Joo. Ja se on aika häijyn näköinen. Oh. Miltäköhän toikin kuulosta? Niin, olisi kiva tietää. No äkkiä, jos mennään tosta YouTubeen niin. Ja kuunnellaan, että miltä nää kuulostaa. Mut mä annan 7/10. Joo. Mä annan 7.5. Mä annan kans 7.5. Joo. Mä annan sen takia, no, luultavasti mä olisin normaalisti antanut paljon vähemmän, koska ei tämmöitteet nappaa mulle. Mutta jotenkin tää on vaan cleanin näköinen. Joo, tosi cleanin. On hyvän näköinen. Tätä ei niinku hävetä ajaa. Mä veikkaan, että tää on vaan kesäauto. Joo. Koska sit jotkut tämmöitteet on semmoset, että mä en kehtais ajaa. Ja vaan se hirveen kokonaan spoileri. Joo, ihan järkyttävä. Puskurit vähän hassusti. Joo. Tässä niinku hyvä esimerkki, että less is more. Jep. Seuraava. Kiitos Mika kuvista. Kiitos. Erittäin hieno asia. Nyt seuraavaksi Antti. Antti Konda. Alkavaa vuotta. Näytän parista vanhasta olisi kuvattu, mutta uusi on jo kiikariksi. Toivottavasti löytyy vain sopiva yksikäväksi. M4. Täys miltäkin. Putkisto Evolven lastu noin 530 heppaa. 911 GT3 RS Looker. Ootas nyt Antin seuraava auto. Mä oon vähän kiinnostunut. Mä taidan tietää, hetkinen. Mikä on seuraava. Okei, aloitetaan M4. Joo. Siistin näköinen. Kyllä.
Häijy. Paras väri M4 on mielestä. Ehdottomasti. Mm-hmm. Kyllä. Mut kun tässäkin on se, että näitäkin on alkanut näkyä aika paljon. Joo. Mutta nyt, koska äsken oli M2, nyt M4, mä ottaisin M4 mieluun. Kyllä. M4 ja sitten, kuultiinko me tätä autoa? Mä oon kuullut. Mä en oo kuulostaa ihan hito hyvältä. Kuulostaa? Ja. Mä en muista mitsit. Ja miltä? Ton Porsche mä oon kuullut monestikin. Joo, sekin kuulostaa. Se kuulosti tosi hyvä. Mut toi miltäkin putkista on kyllä, niinku meillä oli RS6 oli kummallakin miltäkin putkista. Ja on se kuulostaa hyvältä. Jari siellä. Terve Jari. Okei, mä voin aloittaa tästä M4:stä. Niin kuin mä sanoin, paras väri M4 mun mielestä ehdottomasti tää. Sitten jos tää kuulostaa, mä voin kuvitella miltä tää kuulostaa, koska mä oon kuullut niin monta M4:sta eri putkistoilla ja aika moni kuulostaa tosi hyvältä. Ja mä muutenkin tykkään, kun ne on semmoitteet ihmeelliset ne äänet. Mutta tietysti ne on silleen semmonen niinku, tosi semmonen kaikuva, kuuluu niinku pitkälle. Niin varmaan kuulostaa hyvältä, mistä mä tykkään myös tietysti. Hyvän näköinen kaiken puoli. Tuossa vähän takalippaa, tuolla diffuusorikin näköjään. Vaihettu. Mä heitän tälle, jos mietitään nyt sarjassaan, niin tässä olisi C63 AMG, M4 tai RS5. Niin. Niin tää on, tää on mun mielestä niistä ehkä kivoin. Mm. Ehkä C63 on tosi tiukka. Mä heitän tälle 8.5/10. Mä tykkään kyllä tästä M4:stä. Mä heitän 9/10. Okay. Ja muuten 530 prosenttia. Joo. Se on ihan hyvin. Mä annan 8. Yes. Sitten tuo Porsche. Ja sitten seuraavaksi Porscheen. Porsas. Tämä muistan hyvin, kun tämä oli yhdessä ECS, me ajettiin ainakin aika pitkään perä. Tai jotenkin silleen vähän niin kuin vierekkään koko ajan. Tämä kuulosti tosi hyvältä. Mä tykkään muutenkin tosta, miltä toi näyttää. Tuohan on tehty niin kuin, no just GT3 RS Sukkerit. Noi värithän on kanssa. 99-70 GT3 RS ei saanut kuin ihan parin värin tehtaalta. Mm. Niin nämä vanteet ja toi väri, niin toihan on hyvin tehty tää väri, vaan tuolla on punaista, joukossa punaista vanteet, punaista noi peilit ja tuolla on punaista. Mm, tosi hyvin tehty. Mä jättäisin peilit ehkä. Mut kun musta tuntuu, että toi on just se GT3, minkä näköisenä ne RS on tullut. Ja niin se on ollut vissiin ton värissä noi peilit, niin kuin mun ulkomuistin. Kun on worst spec. Mut sitten vielä sen verran, että 997 on mun mielestä hienoin Porschen korimalli. Ja GT3 RS on tietysti tosi hieno näköinen, vaikka tämä nyt ei ole aito GT3 RS kuitenkaan. Mm. Mä heitän tähän 8.5/10 myös. Mulla oli mielessä kans 8.5. Mä annan kans 8.5. Okei. Kiitos. Kiitos Antti. Kiitos. No niin, seuraava. Mattias. Nonni, noniin. Mopoauto. Satenette CH26 mopoauto 2017 vuodelta kulkee liikaa Suomen edustusmerkki. Okei. Hmm. Petri. Kiva väri. Siihenkö se jää? Joo, siis... Mä en tykkää tästä, miltä näyttää keulasta. Mutta se on mopo-auto. Mulla tulee mieleen Citroen. Mulla tulee jollain tasolla mieleen... Itse asiassa tää nyt on vähän loukkaus Aston Martinin kohtaan, mutta etu... Maskista tulee mieleen DPS Superlecker. Tai Aston Martinin... Joo, Superlecker. Joo. Mutta... Omassa kategoriassaan, niin varmaan... 5/10. Mä en mopautais tiedä yhtään mitään, mutta annetaan nyt 6/10. Mitä mä annan sille Polarikselle? Sanoit se. Joku 9 tyyliin. Ei vitsi. Mä en tykkää tosta miltä toi näyttää. Mitä muuta mä en tosta muutenkaan tiedä sitten taas. Niin... Mä sanon 7.5/10, koska tossa on taas toi, että se on kuitenkin... Se on alaikäinen henkilö, joka kuitenkin pystyy tavallaan ajamaan NS-autolla, niin just se, että kyllä tommonen on, mutta sit mopoissa on tietysti se oma hauskuutensa, mutta no mennään nyt siis 7.5/10. Mä en vaan oikein tykkää, miltä toi näyttää, niin se on. Niin. Joo. Kiitos Mattias. Kiitos Mattias. Sitten Jesse. Hei, se oli muuten tuolta Kauniaisten tepoilijalta. Tuommoinen vuoden 2015 musse. Pellin alta löytyy 5.8 ja siitä ei ole reilu 400 heppaa. Rekanon penkit, paremmat poppivehkeet löytyy. No niin. Ja no hieno. Keltainen väri on hieno. Ja V8, eli sillä paremmalla, eli onko tämä nyt sitten GT? Joo, tämä on mustan GT. Ja tosiaan näissähän oli se, että näitä uudempia musseja, niin näitä sai vaan sille, oliko vaan EcoBoosti tai sitten se V8? Joo. Ei ollut V6. Ei ollut V6, V8 tai se EcoBoosti. Tai siis EcoBoosti oli V6. Niin. Oliko se V6? Joo. Eikö se ole neljäsylinterin? Ei. Ihan varmasti. Onko? Mun mielestä EcoBoosti on neljäsylinterin.
Turbo Four Banger, eli Selkeä. Selkeä, hyvän näköinen. No Miika aloittaa aloittaa, joo. Mä annan 8-10. Okei. Tämmöisenä nykyisenä Fordimiehenä, niin mä annan 8,5. Koska ei ole kuitenkaan GT350 tai 500 selviä. No, mutta kuitenkin. No, mä annan, tai ei ole Hellcat. Mutta V8. Eli 8,5. Joo. No mä en ole ihan niin kilttynyt tässä, koska mä en tykkää näistä muskeliautoista ensinnäkään. Sä et vaan ymmärrä. Niin. Ei, ne ei niinku silleen nappaa mua hirveesti. Mä tykkään tästä keltaista väristä tässä yksilössä. Mun mielestä tää uusi Mustang on kyllä hyvän näköinen. Se on tosi hyvä. Mut mä en silti niinku oikein ymmärrä näitä autoja omalla tavallaan. Se on tommonen iso möhkälä, missä on semisti tehoa, mut se ei oikeesti liiku hirveesti. Mut se on kiva. Plus se on mutkissa luultavasti aika semmonen laiva. On ne vähän parannellut noin. Se varmaan vähän joo. Mutta mä uskon, että tämä kuulostaa hyvältä, mistä tulee pisteet. Keltainen väri siitä pisteet lisää. Mä en ole liian ilkeä kuitenkin, mä annan 7,5. Jos tämä olisi rumempi väri ja jos tässä olisi EcoBoosti, niin sit se olisi varmaan huomattavasti huono. 2. Kiitos Jesse. Kiitos Jesse. Kiitos. Ja sitten seuraava. M3 taas. Eli Elias. Elias. Moi. Tässä teidän arvostelun kohteeksi minun M3F80, joka on ulkonäöltään vakio, mutta tekniikalle ei pääsetty Stake 2 Plus Softa ja Agrovoicin downpipet. Tehoa tästä löytyy noin 600 heppaa. Yritän liittää muutama. No niin. Tämähän on ECS-sä tätä kuvaa. No niin. Ja sitten mikä se toinen kuva? Toinen tuolta Heurikalteriksi. Joo. Tiedän kyseisen auton. Ja mäkin tiedän. Näytä se ylempää. Mä oon pakko kattaa vaan kenen muita autoja tässä. Tuolla, onko tuolla Antin R8? Joo. Mä olin Antin vierastus heti. Ja mullekin oli. Mulla R8 tuossa kanssa. Ei, kun sä olit Keimänillä. Ei, kun Keimänillä oli. Oliko sulla kortti? Ei ollut kortti. Ei ollut. Ei, kun silloin mulla oli kortti, kun oli Keimän. Joo, silloin mä ajan. Mutta tämä väri on tosi hieno. Niin, joo, se mun piti sanoa, niin kuin äsken oli se Antin M4, se sininen baby blue tyyppinen, se on mun mielestä hienoin väri M4 M3, mutta se toka hieno on mun mielestä tämä punainen. Kyllä, tämä on, tää on makea. Milloin sä ostit R8? Miltä vuodelta tämä kuva? Toi on viime vuoden. Niin 2021? Joo, no kun mähän ajoin, tai Sofia ajoi sen toka viimeisen ECS mun R8:lla. Mä olisin kyydissä, mä ajattelin, että tämä saattaa olla sieltä. Ja mutta tämä on se, kun mentiin sinne Kotkaan. Eli viimeinen? Ei. Vai monesko? Tyli... No sit mulla oli kyllä sun R8 siinä. Joo. Ja mä ajoin itse, silloin mulla oli kortti vielä. Joo. Mitäs Petri antaa? Mä annan 8. Toi on tosi hyvän näköinen. 8. Oota. Mitähän mä annoin sille siniselle ja M4:lle? En mä tiedä, mutta äijä laittaa vaseliinia ja katsoo suoraan silmään. Tää vaseliini huuli. Annaks mä sille M4:lle 8,5, koska en mä nyt voi... Mä annan tälle itse sama. Joo. En mä tälle voi hirveästi muutakaan antaa. Mä annan 8. Eiks mä annan 8,5 sille Antin M4:lle? Ulkonäkö tosi hyvä. 8. Mä annan 8,5 tälle myös. Ja sitten, kiitos Elias. Kiitos Elias. Kiitos. Sitten paljon. Niklas. Hyundai. I30, olisiko? Olisiko I20? Ei, kun I20. Miksi jotain? Jaa, tuo lukee I21.0. TGDi 2016. Noniin. Noniin. Varmasti hyvä käyttöauto. Menee pienellä. Mä annan tälle 6-10. Hauska väri. Pronssinen. Niin, kupari. Pronssi. I30 on ajanut, ja se oli tosi miellyttävä. Mulla oli I30. Oli vaan. Oli vaan. Oli. Mä oon ajanut I30 ja I10. Joo. Ja arvatkaa mitä? I10 oli parempi auto. Se oli jotenkin, okei, pitää muistaa, että siinä mä ajoin yhtä I30 ja yhtä I10. Eli yksilötasolla se voi vaikuttaa aika paljon. Mutta se, miksi mä ajoin molempia, niin me käytiin siskolle hakemaan uusi auto. Joo. Me koitettiin I30, eli mä ihan väärässä, ja I10. Ja se I10 jotenkin tuntui paremmalta, niin sisko osti sitten se. Mutta joka tapauksessa molemmat oli hyviä autoja. Joo. Ja sisko osti I10 ihan uutena tehtaalle. Joku 12 €. Niin siis se maksoi 10 000 uusi auto. Niin mä oon oikeesti sanonut, että se on ollut ihan hito hyvä ostos. Tapahtui Hyundai on vähän niin kuin lähiaikoina saanut mun mielestä semmoista niin kuin juttua. On, koska ne teki ne N-nät. Niin, N-nät. Niin, ja I20 tuli N kanssa. Tuli. Oletko sitten kattonut niitä? Mä katsoin niitä, mä ajattelin, että se olisi aika kova auto. Mut siis... se voisi olla siis oikeasti hyvä käyttö. Siis Hyundai on niinku... Se on ainut syy. Markkinoinut hyviä autoja. Niitä näkee tosi paljon nyt liikenteessä, niin... Kyllä. Mut kuka, antoiko sä? Siis mä annoin jo, mä annoin 6-10. Nää ei kuluta yhtään mitään, nää on tosi halpoja, nää on halpoja ylläpitää. Sä saat uuden auton oikeesti halvalla.
Ja yleensä nyt mun mielestä Hyundaista on ollut tosi hyviä rahoitustarjouksia Suomessa. Ja kun nollakorolla. Tosi nollakorolla. Ja niillä on hyvä toi oliko se Kia? Kia on se takuu. Joku 7000 vuotta. Ja. Mä annan tälle kyllä vähän paremmin. Mä tykkään tosta väristä. Ja kun mä en kokeillut tätä i20, mä en ole ihan varma. Mä annan tälle 7.5/10. No. Joo. Mä annan 7.5 myös. Mä uskon, että on siis aivan loistava käyttöauto. Joo, Niklas siis joo. Mä uskon kanssa, että ihan oikeasti varmasti niinku huippuauto käyttöauto. Onhan siitä vaan putkisto ja softa. Tämä väliäisesti. Vanteet ja madallus. Joo. Joo. Se on just näin. Kiitos Niklas. Kiitos Niklas. Sitten seuraavaksi Osku. No niin. Taas tota... Nyt lähtee taas. Elikkä tossa muutama kuva siihen autojärjestelyvideoon, vaikka ei nyt olekaan tosiaan enkkä vaihdettu, niin pulputta repii kivasti. Malli on Can-Am Maverick Trail 800, siihen myös laitettu tuollainen Red Bull tarrasari. Noniin. Okei. Nyt täytyy sanoa, että vaikka mä en näistä tarrasarjoista tykkää, mutta tää on siisti. Tää on siisti, joo. Joo. Tää on niinku onnistunut. Koska se on Maverick Trail 800, niin onko se niinku 800 kuutioa? Ihan sale. Se on ihan... Se varmaan lähtee. Kyllä, ja se on tosi hieno näköinen. Jep, lisävalot ja kaikkea. Joo, niinku vielä palataan noihin tarroihin, niin harvoin niin kuin ihmiset onnistuu noissa. Mutta nyt on onnistuttu hyvin. On, ja tosi hienosti laitettu, sopii tosi hyvin. Ja hyvin laitettu. Missä, niin kuin eka kuva on vähän jostain pusikoista, no. Toka kuva on... Hiakkaat niin, ihan hemmetin hyvät lisävalot. Joo. Joo, kolmas kuva on lumesta. Vitsi, täällä on varmaan joka paikassa kiva. Joo, ja sitten kun tässä on näyttää olevan todella hyvä joustus, niin tää, ja maavaraa paljon. Sitä on varmaan hauskaa. Ja mä haluan tollasen. Tällä voisi olla oikeasti hauska. Plus, että nämä takavalot on musta tosi makeat. Pitäisikö meidän pienet. Joskus, tai jossain vaiheessa, saiko näitä jotenkin vuokrattuun, tai jotenkin, tai jossain niin päästä... Osku vuokraa niin. Meillä hetkeksi. Niin, me päästään vähän kokeiltaan maastossa, sillä niin kuin jossain raffimaastossa. Jep. Ja kokeilla, minkä laite tämä niinku on. Mä annan tällä nyt oikeasti tässä omassa kategoriassaan niin 9-10. Tämä on oikeasti tässä niinku vaikka... Tämä on siisti. Tämä on siisti. Mä annan sama. Mä annan 9.5. Koska ainoa, mitä mä kaipaisin, olisi isommat semmoset kunnon off-road. Joo. Mutta nääkin sopii. Tämä niinku on hyvä tämä. Mutta kelatkaa tästä mopoautosta. Onko tämä mopoauto? Ei. Mikä tämä on? Tämä on mönkiä. Niin, mikä, meneekö tämä mönkiä kategoriaa vai... Mutta saanko tämä ajaa... Niin, mihin tämä niinku menee ylipäätänsä? No mut... No anyways, oli mikä oli. Mä en oikeesti tiedä, mitä tämä on tavallaan. Mutta kun mulla tulee semmonen, että nyt jos tohon laittaisi jonkun... tai siis mulla tulee semmonen fiilis, että mä haluan koittaa. Niin. Koska aika harvasta autosta oikeesti tulee semmoista fiilistä. Niin tästä tulee. Mä haluaisin koittaa tätä. Okei. Okay. Kiitos Niklas. Ihan sikamakea. Joo, kiitos. Sitten se on... Niklas, kaikki on Niklasia. Kaksi vielä, no niin. Seuraavaksi Daniel. Mersu. Onko se toinenkin kuva? Aha, no, on kaksi autoa. Mikähän tää on? Tää on oletettavasti 335. Veikkaisin. Mäkin veikkaisin, tai 330. E92. Mä en nyt oikein tiedä, mitä mieltä mä tästä Tää kuva ei ole välttämättä paras, mutta toi näyttää vähän suttuselta kokonaisuudelta tässä. Onko toi auto niin pölyne? Onkohan se pölyne? Toi puskuri on vähän tosta, onks toi vähän niinku uusi? Mun mielestä tosi monessa näissä vähän vanhemmissa bemareissa, niin noin puskurit ei kyllä istu kauhean hyvin. Et sit mä en oo ihan varma oikeesti, että repsottaaks vai onks se vaan tommonen. Niin, se voi olla. No mä annan tälle 5.5/10. Okei, okay, niin vähän kuitenkin. Joo. Itse kun tietäis enemmän tästä. Niin, en tiedä, mutta tää, niinku, tää kokonaisuus. Kun jostain 335 diisseli esimerkiksi, vähän laitettu, niin niihin saa joku 6-7. Niin saa, siis saa tosi. Tiedätkö? Niin se on sitten taas se, että jos kaveri on vaikka joku parikymppinen, 20V, niin itse semmonen 335 on näin 600 nyttä, niin on oikeesti hauska auto. On varmasti, niin. Sitten kanssa se, että onko tää manuaali, koska mä ottaisin tän ehdottomasti manuaali, niin noissa on aika surkea automaattilaatikko. Että vähän niinku liian vähän tietää. Mut mä oletan, että tää on aika nuori tyyppi. Mä luulen kans. Niin mä heitän tälle Pemarille nytten 7/10. Mä antaisin vähän paremman luultavasti, jos mä tietäisin vähän enemmän tästä autosta, mutta nyt ei tiedä ilmeisesti, niin vaikea sanoa. Mä annan 6. Ihan siis, ihan ok. Sitten sä toinen auto. Tää on joku Merssa. W202. C180. No se oli Pemarille muuten... No niin, ei oo väliä, vaihdetaan kohta. Joo. Ja. Se Pemari muuta oli E92325i, M3 luukki. Missä se luki? Tossa. Aa. 325i. Eli se on bensa.
Joo, se on bensa ja tota, se on M3-luukki. No, mä en tiedä, onko tämä nyt M3-luukki kyllä mun mielestä. Ja onko M3-osessa, ei siinä tämmösiä ole. Ei. Minkä näköinen toi takaa? Ei ole takaa kukia. No mä pidän sen mun 6. Joo, mäkin pidän sen. No mä pidän sen, joo. Joo. Ja tässä on Mersu V2C180. Tää on kyylikäs. On mitä mä ottaisin ehkä noin Wunderbaum. Joo, ne olis ottaa pois. Ja sitten onko tossa joku... Siinä on joku semmonen heiluva päätyyli. Ja tuolla on joku tollanen street criminal. Mut tota, tälle mä annan, tää on aika kliini muuten, siisti. Siinä on AMG-vanteet. Joo. Mä annan tälle 6,5-10. Mä annan 7,5 tälle. Joo, mä annan kanssa 7,5. Joo. Hyvä ja kiitos Daniel. Joo, hyvä näköinen Mersu ainakin. Kiitos Daniel. Sitten, onko tää vika? Joo. Sitten, no niin, vika-auto. Samuli, GT3, ja okei. Okay. Menopeli on Jenkeissä, Englanti toimii paremmin, eli siis... Aha, okei. Okay. No, okay. Puhutaan 2015 suomeksi. Golf GTI, joo, performance. Isommat... Turbot, bensapumppu vaihdettu. Koko putkisto. Ilmaotto, isompi väliäärtin. Joo. 270 kilowattia, 580 Nm vääntö. Jousitus on vaihdettu kokonaan. Niin, ja sway barsit. Elikkä... Joo. Vakauttaja. Joo. Golf R bumperi, topuuskuri. Splitteri. Ja uudet panteet. Tähän laittuu ihan kunnon rahaikin. Joo. Tämä on hyvä näköinen. Tämä on hyvä näköinen ja tähän on käytetty aikaa ilmeisesti tekemisenkin. Ja joo. Vitsi, mitä intohimoa. Siis tämä on ihan sikamakea. Ja ihan sikamielä kuvaikin. Mä annan tälle 8,5-10. Siis toi miten noi renkaat menee tohon kaaren. Tasa, ihan tasa. Ja pakko sanoa, että 8,5. On se. Toi on make. Toimii. Mun tekis mieli sanoa 9, mut mä en nyt niinku liikaa sekoile, niin mä sanon 8,5. Mun mielestä on tosi siisti. Hyvät pisteet, Samuli. All right. Me käydään 10 autoa per jakso, ettei näistä tule liian pitkiä. 10 autoa käytiin. Kiitos taas kaikille, jotka on kuvia lähettänyt. Muistakaa jatkossakin laittaa lisää kuvia saunakolonkuita@hotmail.com. Pistäkää kommenttikenttään itse, että miten te olisitte arvostellut näitä äskeisiä autoja. Me pyritään niinku arvostelemaan vähän silleen, että siinä kategoriassa, missä se on, ja niin arvostellaan tavallaan sen mukaan. Ja mitäs, onko muuta sanottavaa? Kiitos kuulista kaikille. Joo, nyt lähdetään saunakronkuun pelaamaan seuraavaksi. Kommentoikaa taas alas, mitä mieltä olette tästä videosta. Muistakaa laittaa peukku ylös. Muistakaa myöskin tilaa mun kanava, niin pysytte aina ajan tasalla, kun me ollaan uuden videon. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte, nähdään taas ensi kerralla. Moi. Yes, kiitos. Bye. Thank you, kiitos.